Saari. Maija Jumirit Kankaapää. Ykkösvahti Jasmin Andreasen, Rauman Terä. Kieppari Alina Rosendal, Rauman Terä. Kakkosvahti Emilia Mattila, Porin Pesäkarvi. Kakkospolttaja Mirja Järvinen, Porin Pesäkarvi. Kolmospolttaja Mirja Alanko, Nurman Jymy. Kolmosvahti Teresa Tapan, Laitilan Jytte. Kakkoskoppari Elisa Heikkala, Veteli Pesi ja kolmoskoppari Tiia Antti Roiko, Peräseinäjoen Toivo. Ja idän joukkuetta aloittaa joukkueen kapteeni numero 1 Kiira Yrjänen, Hyvinkään 2. Taivaalla ja lyömään Venla Karppinen Jyväskylän Pesi. Elinomainen tukki näkyy kakkosrajaan. Ja Venla Karppinen täyttää ykköspesän lyömään 3 Riia Ojaa. Ventojen kirja. Näky on hyvä, mutta merkki on takkaa. Sulla on kiinniotto, mutta heikko hieman ovi pesästä, joten takaa pesä täynnä. Ja sitten pesät täyttyvät, on syntymässä ensimmäinen ajolähtö tässä ottelussa. Numero 4, Noora Pasi, Haminan palloilija. Ensimmäisellä tullaan, mutta lyönti kartaa laittomasti. Ja kenttaan tarkkaamisesta vetää ensimmäinen riistu tauluun. Ja lähtö uudelleen Mette Marie Kontu, nuorten pallokaan. Ja viimeisellä merkki päällä ja pallo hieman polttaa ja siitä syntyy alausjuoksu. Sitä johtaa 1-0. Edelleen ajolähtö. Ellen kentällä Roihu. Ja toinen juoksu syntyy. 2-0. Lyöjänä Ellen kentällä. Etupesä. Lyöti laiton ja nyt tulee kiire. Roni nyt! Ja nähdään näin, että 23 palo. Ja näin on. Näin on. Ottelun ensimmäinen sisävuoro nähty. Heti se pitää kakkosella koska se on niin... Sitä teki tuossa vuorossa 2 juoksua, johtaa 2-0, kun Länsi tulee tasoittelun vuoroon.
Idän ulkopelijärjestys Lukkari Noora Pasihannan Paloja. Sieppari Venla Karttunen Jyväskylän peli. Ykkösvahti Siira Yljönen Ahko. Kakkosvahti Nikola Kreus Lippo Juniori. Kakkospolttaja Riia Ojala Kempeleen Kirja. Kolmospolttaja Hilda Korsala Pakku Juniori. Kolmosvahti Ellen Pentala Roju. Kakkoskoppari Mette-Maria Kontu Mot ja kolmoskoppari Anni Keskinen Hämeenkyrön Räppä. Sellainen kärki Teresa Tapanilaisilla Jykkeessä avaa. Se on vapaa taival, Suvi Saari, Mailla juniorit kantaan pää. Kaikki palaat on hyviä, ei ole vain näitä Lukkari ja ykkösvahtia hyviä, ja tuolla muitakin hyviä. Ja ei ohitetaan etukenttää siinä, mitä kotilaisella jatketaan. Ja lämmin tumputtaa etukenttää, mutta Suvi Saari selvittää helposti tietä Ykköselle lyömään Jasmin Andreasen perä, Rauman perä. Ja kiire tulee, mutta kyllä etsii takaviset täynnä. Se heitto oli ihan hyvä. Hei. Tökkö oikein ja siitä syntyy ensimmäinen palo. Lyömään Mie Järvinen Pori Pesäkarhu. Ja Kuikka Pesäkilta, mutta toinen palo syntyy. Sitten lyömään Vilja Alanko, Nurmon Jimi. Niin. Neljäsellä pelaajan sukupuolesta sillä yhdessä oikein kauan pelata. Ja sitten Nikolas fiiliset. Otti tossa heti heittoon. Aalto Ykköseltä. Kapelette jälleen täynnä. Avino Ruusentaa Rauman perä. Niin juttu on totta, että kaikki saa peliä. Se on merkattu varsinlyöntiyritys, mutta jää liian lyhyeksi. Kolmas palo vuoro vaihtuu. Yksi vuoro pelattu. Paluu numero 2-0. Sisältä toisen vuoro aloittaa 7 Pakkijoen juniori, Pakku junioreiden Hilda Korsala. Ne pelaa aina pelataan nämä itäläiset eessä, niin pelataan toki tuo etulajalla ne normaali, mikä niillä on. Ja niin kuin eessä on tuo kaari. Ja sen verran pakkapalo pomppii, että kärki Ykköselle Anni Keskinen. Hämeenkyrön Räppä.
saavat kakkoselta. Ja sitten Anni Keskinen ehti ykköselle ja Nikola Kreus Lippo juniorista. Ja Lendion merkattu ja Tenän Teoa Kärki kakkosella. Ja keskikentästä löytyy tilaa niin, että syntyy 1-3 tilanne. Yksi Kiira Yrjänen. Hyvinkään tahto. Siinä kolmospesän kohdalla oleva yleisö siellä kolmospesän nurmikolla, niin siinä pitää hieman vaikkapa tänne kotipesään päin, jos kuulette ketä tarkoitan, lepäilevä kolmikkoa, mitä olette, niin siinä pitää hieman kauemmas siitä, että saadaan, jos pallo tulee siihen, niin voidaan häiritä peliä. Ja sitten Venla Karppisen lienillä on merkki päällä, se on kyllä yllätysotto ja juoksu siitä syntyy. Se on 3. juoksu idällä. Lyömässä Riia Ojala, Kempeleen Kiri. Lyönti kakkospuoleen, mutta palo syntyy. Se on ensimmäinen palo, yhden palon ajo. Yhden palon tilanne ja nyt sitten yhden palon ajo myöskin. Aivan hyvin, mitä? Ollaan katsomassa tyttöjen kilpasarjan Ikäläntöistä. 4. Noora Pasi, Haminan palloilija. Joo. Kyllä. Erinomainen lyönti, että kova on heitto ja Tomeja on syötty. Monta hyvää suoritusta, tuloksena riskitauluun. No kyllä sitä on ainakin jo hyvin, että jo siinäkin oli tuttuja ihmisiä. 3-0, 2 riskiä taululla, ajo lähtö. Siinä oli hyvä ongelma. Mette-Maria Kontu, Muhoksen pallosala. Muista mä en tiedä sitä, kuinka täällä on mennyt. Mä kerran mä oon sen tää nähnyt ja Anne on tossa jotain sydämessä. Lilli Kuusina, Janne ulkokenttä, Koppi Pohja. En tiedä, että me odotellaan niin kauan kun niillä ajat on härkää vasta tulee pois täältä. Ja lyönti on muuten hyvä, mutta se ei tule kentästä, joten siitä syntyy 3. palo. Vuoro vaihtuu. Sitä tulee, mitä länsi tulee tasoittavalle vuorolle ja takaa jo asemista tilanteessa 3-0. Peli aika 15 minuuttia. Meillä on yksi peli huomenna vielä puoli 9 aamulla.
tässä tilanteessa pitää saada jonkun verran tunnelmaa katsomaan. Aaltoja, kun me avattiin 3, niin kakkospuolesta Aalto ja Ronkaalaa. 1, 2, 3. Sillä tavalla hyvin menee vauhtia. Hyvin nousee ääntä peliin. Täällä on arvioit, jotka arvioivat, kumpi on tuo idän vai lännen puoli voittaa. Ettei tää mitään hätää. Myöhemmin. Oli Jokeri lyömässä, mutta täällä ei ollut hieman epäarmoja tuosta numerosta. Aku tulee sitten muiden kysymyksiä. Laura. Laura Laitko tuomari pienen pelin poikki hetkeksi. Ja sitten jos syöttötuomari näyttää sormilla silloin kun Jokeri menee, ainakin tässä vaiheessa kun vaihtoja ei ole tehty, niin osataan sanoa hieman nimiäkin, että mikä numero on tuolla kakkosella. 10 on 0, nyt siellä on 3 sormea pystyssä, tarkoittaa että 13. Kiitoksia paljon, hän on lännen 13, eli Laura Penttilä, Nurmon Jymy, ja lyömässä on 6, Alina Ruusenpää, Herra, ja sitten peli jatkuu. Hyvä kakkosen luonti lännellä etupetä täynnä. 7 Pia Antti Roiko, Peräseinäjoen Toive. Ai. Ja tiukka on Syrjäsen heitto Palo kolmoselta. Koppi otetaan ykkösen haavat 8. Elisa Heikkala, veteli peli. Sitten pallo sisuattaa ja Länsi saa aikaiseksi 3 tilanteen. Koppi luvataan pois haavat ykköseltä. 9 Emilia Mattila, Porin pesäkarvi. Tännekin kolmosella 1 Vissi Paululla. Työt toisin. Sitten tulee kiire. Liian kiire, siitä toinen Salo. Teresa Tapani, Laitilan Jyrki. Etukenttä haittaa tämän napin, mutta heitto hieman lyhyesti. Ja näin kärjyy taikka etenjää. Ykköselle 1-3 tilanne. Suvi Saari, Maila juniorit kantaan pää. Ja Länsi takaa ja asemissa kannustusta tarvitaan. Komea lyönti ja sitten kolmoselta lähdetään ja siitä syntyy Lännen alaisuus. 3-1. Lyöjänä Suvi Saari. Ja nyt 3 Jasmin Andreasen, Rauman perä. Vaiko onnistuu takapesät täysin? Niin olisi joo.
Mutta komea lyönti, mutta komea myöskin kiinniotto Aho Tykkäseltä. Kiskossa sen kanssa tanssimassa. Milja Järvinen, Pori Pesäkarvi. Niin, nyt kannustusta ainakin Tuussalan tuntuu siltä, että Lannella on tukijoukkoja, mutta kyllä se heikko lähtee. Kolmas palo, 2 vuoroa pelattu täyteen, tilanne 3-1 ja peli on pelitiedoksi, että peliaika on 22 minuuttia. Kokeillaanpa tuota aaltohommaa. Nyt on niin, että 6 aikaa aurinko paistaa lännestä, eli tuolla järven puolella länsi ja toisella puolella itä. Tietenkään te ette ole siinä nyt sitten kymppi. Kempelin kirin Ella Kärjä. Tuohu tarkempi kakkorajalyöntiä Ella Kärjä ykkösellä ja lyömässä 12 Veera Toikka Haminan palloja. Ja näkyy näyttää hyvältä, mutta kakkoselta ensimmäinen palo. Kuusi Ellen kentällä, Roihu, Helsinki. Komeaan kakkospysällä kiinnittää venytys, mutta palloja on partu, joten etupesät täynnä. Hilda Korpela, 2 juniorit. Ja sitten on syntymässä ajolähtö yhdellä palolla. Kun kaikki pesät on saatu täyteen, mailan varteen Anni Keskinen, Hämeen Kyrön Räppä. Loistavaa lyöntimerkittäjä. Kuinka käy juoksu syntyy, 4. juoksu, 4-1. Ja ajo sen kun jatkuu. Nikola Reus, Oulun Lippo juniori. Ja viimeinen on merkattu. Kuitenkin oli vastassa toinen palo. Ja Kaadealon palon ajo purkaa 1. Hän on Iira Syrjänen hyvinkään tahto. Sitten toinen väärä. 5. juoksu, 5-1. Näky, joka toimii takapesästään. Ja komea on kiinni syötty. Pesät täyteen. Venla Karttunen Jyväskylän pesi. 2 ristiä taululla.
Tämä on merkattu lyönti, mutta ei riitä. Syntyy kolmas palo. Ja näin on Itä pelannut 3 sisävuoroa. Jälleen tulossa tasoittamaan. Tilanne on 5-1. Pelijohtajat tiedoksi peli aika 27,5 minuuttia. Eihän tuo nyt antaa paljon.